Tämä laulu, jonka sanat tuolla näkyvät, niin on Liina Sandellin runoilema. Hänen oikein nimensä oli Karoliina Vilhelmiina Sandell. Ja hän on varmastikin Ruotsin tunnetuin laulurunoilija. Ihan kun Simo Korpela on täällä Suomen maassa tullut tunnetuksi lauluntekijänä, niin Liina Sandell Ruotsissa. Mutta Liina Sandell teki vielä paljon enemmän lauluja kuin Simo Korpela. Hän syntyi vuonna 1832 Ruotsin Frödenrydissä. Hänen isänsä oli pappi. Isä huomasi jo hyvin aikaisessa vaiheessa, että hänen tyttärensä oli hyvin lahjakas, sanallisesti lahjakas, ja isä alkoikin opastaa tätä vilkasta tytärtä kaikenlaisessa tiedossa. Ja Liina ei ollut kuin vasta 13-vuotias, kun hän aloitti runojen kirjoittamisen. Mutta kerta jos toinenkin täällä on, kun näitä laulujen historioita on luettu, niin on todettu, että nämä lauluntekijät ovat eläneet hyvin kärsimyksen täyteistä elämää. Tämä herkkä tyttö joutui jo nuorena kärsimysten tuliuuniin, kun vuonna 1858 hän oli matkalla laivalla oman isänsä kanssa Jönköpingistä Göteborgiin. Ja tuli yhtäkkiä kova myrsky. Ja tuossa myrskyn keskellä sattui kohtalokas onnettomuus, kun Liinan isä, tämä pappis isä, putosi laivan kannelta järveen ja hän katosi sinne aaltojen kuohuviin. Ei häntä sieltä löydetty. Parin vuoden kuluttua kuoli Liinan äiti ja niin hän jäi ormuksi. Tuskat kyntivät hänen sydäntään syvällä. Sitten muutaman vuoden kuluttua keväällä Liina Sandell muutti Tukholmaan. Ja hän sai työpaikan sieltä evankelisen isänmaan säätiön kirjalliselta osastolta. Sitten hän meni myöhemmin naimisiin tukkukauppias Oskar Bergin kanssa. Hänen taloudellinen tilanteensa oli turvattu ja Liinalla oli tilaisuutta omistautua kirjalliseen työhön, runojen ja laulujen kirjoittamiseen. Ainakin 150 laulua on sellaisia, joita Liina Sandellin tekemiä lauletaan jatkuvasti tänäkin päivänä. Ja monet niistä ovat hyvin tunnettuja hengellisiä lauluja, lohduttavia ja siunaavia lauluja. 1903 vuonna Liina sitten kuoli heinäkuussa 26. päivänä, eli toisessa päivänä oli hänen kuolemansa muistopäivä. Myöskin suomalaisissa laulukirjoissa on Liina Sandellin lauluja, ja varmaan enemmän kuin kenenkään muun ulkolaisen ihmisen kirjoittamia lauluja. Aikoinaan julkaistiin sellainen laulukokoelma kuin Hengellisiä lauluja ja virsiä. Ja siinäkin on noin 500 Liinan laulua. Vapaankirkon arkun sävelissä niitä oli myöskin valtava määrä. Ja samaten Herramme tulee kirjassa. Mä tässä muutaman laulun nimeni alkusanat luen, niin te huomaatte, että siellähän on todella tuttuja, jopa kuuluisia lauluja. Hän on sanottanut, joka aamu on armo uusi, kun nuoruuden aika on ruusuinen. Tietäs Herra tahdon käydä, mä tiedän lähteen. Ylistäkäämme, ylkäämme Jeesusta, jonka on turva Jumalassa. Ainakin osa näistä on varmaan sinulle tuttuja.
Ja monia monia muita lauluja siellä on, joita me saamme siunauksiksemme vielä tänäkin aikana laulaa. Päivä vain se mua lohduttaa. Tämä laulu julkaistiin ensi kerran Korsluoman nimisessä julkaisussa. Runoilija sai tähän lauluun aiheen seinäkellosta. Erikoisista asioista laulujen aiheet syntyvät, mutta seinäkello alkoi puhua liinalle ja alkoi tämä laulu soida hänen sisimmässä. Tämä seinäkello nimittäin yhtäkkiä pysähtyi. Etsittiin vikaa siihen, miksi kello pysähtyi, ja vika löytyi sen kellon heilumista. Aivan niin kuin se olisi huokaissut, että nyt minä en jaksa enää. Ei se ollutkaan ihme, että tuo kello väsyi. Kellon heilumin täytyy yhdessä vuorokaudessa liikahtaa 86 400 kertaa. Silloin Liina Sandell alkoi ajatella kellon työtä. Minkälaista on kellon työ? Sillä on valtava urakka, mutta se jaksaa sen takia, että se ottaa vain yhden askeleen kerrallaan. Se ei ajattele, että tänä päivänä minun pitäisi helahtaa 86 400 kertaa, vaan se ottaa sen yhden askeleen ja suorittaa sen. Näin se jaksaa valtavan urakan suorittaa. Ja eikö meidän ihmistenkin harteilla ole joskus aika valtavia painoja? Jos me yritämme kantaa sen koko taakan kerrallaan, niin me näännymme. Mutta jos me otamme vain yhden päivän kerrallaan, yhden hetken kuorman kannettavaksi nyt, niin me jaksamme. Me jaksamme Herran avulla ja hänen kanssaan. Ja Liina jatkaa. Tämä näkyy ja tämä ajatus antoi virikkeen tähän lauluun, joka on saanut niin valtaisen suosion. Jokaiselle uudelle päivälle annetaan uudet voimat. Nämä olivat Liina Sandellin kuvausta tästä laulusta. Ja tuon kuvauksensa lopuksi hän vielä viittaa yhteen Raamatun jakeeseen. Ja se löytyy viidennestä Mooseksen kirjasta luvusta 33 ja jakeesta 25. Niin kuin sinun päiväsi, niin olkoon sinun voimasikin. Herra tahtoo, että millainen päivä meillä on, niin sellainen voima meillä on. Jos sinulla on vaikea päivä edessä, niin sinulla on suurempi voima tarjolla. Kannattaa elää Herran kanssa tätä päivää.
kaikki meistä on jo, olemme jo huomanneet ainakin jollakin lailla, että näihin Herran lupauksiin voi luottaa. Niin kuin tuossa viimeisessä säkeistössä sanotaan, että voimme luottaa ja uskoa. Ja siitä voimme jo ihan järjellämmekin päätellä, että kyllä nämä loputkin lupaukset ovat luotettavia ja kyllä Herra meistä huolen pitää. Usko Jeesukseen on se, joka meitä kantaa. Voimme kiittäen kulkea tätä tietä. Seuraava laulu onkin kiitoslaulu. Siinä me puhumme Herralle ja kiitämme häntä. Kiitos sulle Jumalani armostasi kaikesta. Tämä laulu on August Ludwig Stormin tekemä laulu. Keski-Ruotsissa tämä Storm syntyi. Me nyt olemme näiden ruotsalaisten lauluntekijöiden parissa tässä tämän lauluhetkin alussa. Ja Muutalan kaupungissa Keski-Ruotsissa syntyi. Tukholmassa hän opiskeli kauppakoulussa ja tämän Stormin sukunimi, sehän tarkoittaa, että ruotsia osaatte, se tarkoittaa, että myrsky. Ja nimensä mukaisesti August vietti siellä Tukholmassa aika myrskyistä elämää. Hänen tärkein päämääränsä oli viihtyä. Hän halusi täällä hauskaa, hän halusi viihdyttää itseään. Jumala ei saanut hänen ajatuksissaan mitään tilaa, paitsi pilkkamielessä ja hupimielessä. Hän hassutteli hengellisillä asioilla ja veisti huumoria. Välillä hän kävi paikallisessa pelastusarmeijassa, nimittäin hän halusi naureskella siellä mukana oleville ihmisille. He olivat Augustin mielessä hassuja ihmisiä ja heidän kustannuksellaan voi vähän pilailla. Mutta hän ei tiennyt, mihin paikkaan hän oli mennyt, minkä paikan hän valitsi. Siellä pelastusarmeijassa oli uskovaisia ihmisiä. Hänen puolestaan siellä rukoiltiin. Siellä puhuttiin Jumalan sanaa. Ja niinpä Augustin mielessä alkoi tapahtua jotakin. Ei mennyt aikaakaan, kun hän oli eräänsä teatterinäytöksessä mukana teatterissa ja kesken tuon näytöksen hänet valtasi valtava levottomuus. Hän ryntäsi kesken näytöksen ulos teatterista ja minnekään hän juoksi, minnekäpä muuannekaan kuin suoraan sinne pelastusarmeijan kokoukseen. Hän ryntäsi suoraan rukousalttariin. Hän katui sitä aiempaa elämänsä, kun hän oli pilkannut siellä ihmisiä. Hän tiesi, että sana oli koskettanut hänen sisimpäänsä ja nyt hän halusi antaa elämänsä Herralle. Siinä katumuspenkillä hän luovutti elämänsä Jeesukselle. No ei kulunut kauan, kun August oli pelastusarmeijan sotilas. Ja vähän myöhemmin sitten Sotahuuto-lehdessä julkaistiin hänen tekstinsä, hänen laulutekstinsä, Tacken Gud för vad som varit. Ja se on suomennettu, kiitos sulle Jumalani armostasi kaikesta, jota elinaikanani olet saanut tuntea. Kiitos sulle kirkkaista keväisistä päivistä, kiitos myöskin raskaista syksyn synkän hetkistä. Kiitos on pieni sana ja ruotsissa se on vielä pienempi. Tack. Mutta tämä sana avaa silmät katselemaan ja ihmettelemään sitä kaikkea hyvää, mitä elämässä on, mitä Herra on antanut. Meilläkin täällä aurinko paistaa, kukat kukkivat ja puut kukoistavat, puissa on lehdet. Mutta ei ainoastaan kesä ja kaikki valoisa ole kiitoksen aihetta meillä,
vaan jopa syksynkin välit sitten, kun syksy tulee, niin ne alkavat hehkua Jumalan rakkautta ihmistä kohtaan. Me saamme olla Herran omia. Eipä pimeässäkään tarvitse pelätä uskovia. Herra ei hylkää omiaan. Ja kaikesta tästä Storm kiittää. Hän vyöryttää oikein esiin paljon kiitosaiheita. Menneet ajat. Aina kyyneleihin asti. Sisimmässä oleva rauha. Jumalan apu elämän hädän ja huolten keskellä. Elämän salaisuudet, rukousvastaukset. Storm jaksaa kiittää jopa siitäkin, mitä hän ei ole saanut. Ja siitä, mitä hän ei edes ymmärrä. Kaikki on paljasta kuitenkin Jumalan edessä. On parasta turvautua häneen, eikä lähteä itse mestaroimaan. Puhumattakaan siitä, että katkeroituisi johonkin täällä elämässään. Kyllä Herra meitä kantaa ja Kristuksessa on myöskin anteeksi antaa. Siksi toisessa säkeistössä tätä laulua ja runoilee. Kiitos, että rukoukset monet kuulit sen. Kiitos, että pyynnöt toiset eivät saaneet täyttyä. Kiitos, kun mä hädässäni avun saan sun kauttasi. Kiitos, että synneistäni vapahtavi poikasi. Raamatussa kiittämisestä puhutaan paljon. Siihen on meitä rohkaisemassa esimerkiksi Efesolaiskirje, kun se sanoo, täyttykää hengellä. Puhuen keskenään psalmeilla ja kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla. Peisoten ja laulaen sydämessänne Herralle, niin kuin me tässä nyt teemme. Kiittäen aina Jumalaa ja Isää kaikesta meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Täydestä sydämestä, aina ja kaikista. Tällä tavalla August Storm teki ja tästä hän kirjoitti. Ja hän oikein intoutuu, kun hän saa aloittaa laulunsa jokaisen rivin sanalla kiitos. Itse asiassa tässä laulussa on 32 kiitosta. 32 kiitosaihetta. Tämä laulu ilmestyi suomeksi jo vuonna 1900. Hengellisiä lauluja ja virsiä kokoelmassa, josta tuossa äskenkin mainitsin. Tuo laulukirjahan ilmestyi sellaisena aikana, jolloin moni suomalainen kaipasi elämänsä jotakin syvyyttä ja tarkoitusta. Suomen lähetysseura otti sen silloin tehdäkseen ja julkaistakseen. Ja 20 000 kappaletta sitä painettiin ja ne vietiin heti käsistä. Muutamia vuosia sen jälkeen, kun August oli kirjoittanut tämän virren, hän sairastui vakavasti. Jälleen niitä laulun tekijän kärsimyksiä. Elämässä. Hän sai selkäydin vamman ja myöhemmin se aiheutti hänelle osittaisen halvaantumisen. Hänellä oli kovat kivut, mutta hän jatkoi työtään pelastusarmeijan riveissä ja Herra oli hänen mukanaan. Se kiitollinen mieli, jonka August oli nuorena jo löytänyt, niin se kantoi häntä kaikessa. August ei ollut kuin 51-vuotias. Kun hän nukkui pois. Jos me olisimme 51-vuotiaana täältä lähteneet, niin täällä ei tässä salissa monta ihmistä olisi jäljellä. Joitakin heistä olisi täällä vielä istumassa. Verrattain nuorena August lähti. Mutta tuon sairauden keskeltä hän kirjoitti rohkaisevat sanat tällä tavalla. Se, että meidän on tarjolla anteeksi antamus. Pääsy kuolemasta elämään. Että Jumala vetää meitä sydämelleen, se on suurinta, mitä olemme koskaan kokeneet.
Sen on kaikki valtias Jumala tehnyt. Hän on aina suurin. Näin hän kirjoitti ennen kuolemansa. Ihminen ei jaksa elämän pintavaahtoa loputtomiin. Tähän elämään, ihmisen elämään tarvitaan juuret. Sitä tarvitsi August Stormia. Sitä tarvitset sinä ja tarvitsen minä. Jumalassa on meillä kaikki, eikä hän hylkää. Hän ei hylkää sinuakaan. Jeesus Kristus on tie, joka vie perille. Yhdessä kiittäen saamme tätä päivää elää ja myöskin tätä kiitoslaulua laulaa. Lauletaan ystävät nyt tämä laulu. Irrottaa Raamatusta,
irrottaa kristillisestä perustuksesta. Se on oikein tämän ajan vitsaus, ja sitä on jatkettu kymmeniä vuosia tällaista. Voi sanoa satoja vuosia, ja aina on niitä pyrkimyksiä ollut, mutta tänä aikana se on hyvin voimakasta ja painostavaa. Tämä Anna Helena Belander, hän syntyi siellä Ruotsissa Linköpingin kaupungissa vuonna 1861. Me huomaamme, että 1800-luvulla on ollut sellaista herätystä, jolloin on paljon lauluja syntynyt. Hänen isänsä oli aluksi opettaja ja sitten myöhemmin Svanhalsin kirkkoherra. Tämä Anna rupesi ihan niin kuin Liina Sandelkin jo nuorena kirjoittamaan runoja. Ja myöhemmin hän sitten tulikin kirjailija ja hän oli hyvin tuottelias siinä. Hän kirjoitti 50 kirjaa. Ja myöskin hän käänsi ruotsin kielelle paljon hengellisiä lauluja. Varmaan suurin osa niistä englannin kielestä käännettiin. Ja pikkuhiljaa Anna Ölanderin omat laulut alkoivat saada sävellettyinä huomiota osakseen. Viimeiset elämänsä vuodet tämä Anna Ölander, runoilija ja kirjailija, vietti synnyinkaupungissa Linköpingissä. Ja hän kuoli lokakuussa 1939. Täällä Raamatussakin kuvataan taivastietä ja kadotuksen tietä Matteuksen evankeliumin luvussa 7, jakeessa 13 ja 14 tällä tavalla. Menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotukseen. Ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. Mutta se portti on ahdas ja tie kaita, joka vie elämään. Ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Mikä on syynä siihen, että vain harvat sen löytävät? Kyllähän Jumala on sen ilmoittanut meille kaikille ihmisille. Kyllä meistä jokainen saa etsikkoaikoja kokea ja kaikkia Jumala kutsuu. Mutta niitä syitä tuntuu ihmisillä löytyvän, miksi sille portille ei kuitenkaan mennä tai ainakaan siitä ahtaista portista läpi kaikalle tielle ja taivasta kohti kulkemaan. On niin paljon helpompi kulkea sitä laveaa tietä. Laveaa tarkoittaa leveää. Ja sinne mahtuu niin monenlaista. Sinne mahtuu monenlaisia uskontoja ja monenlaisia mielipiteitä. Ja porttikin on avara. Näyttämättä voi siitä kulkea. Ja eräs sunonia sanoikin, että kuljetko sä tietä kaitaa, vaiko lavean tien laitaa? Joku saattaa kulkea lavean tien laitaa ja ajatella kulkevansa sitä kaitaa tietä. Mutta hän ei kuitenkaan ole antanut elämänsä Jeesukselle, ja siitä hänen tulisi nähdä ja ymmärtää, että hän ei vielä ole kaidalla tiellä, kun ei ole mennyt siitä portista vielä läpi. Mutta mä uskon, että oma tunto tekee siinä tilanteessa työtä ihmisen hyväksi, ja olisiko se elon arvoinen, kysyy Anna Ölander. Tyydyttää, voisiko katoavaiset kaihon syvyydessä sydämen. Siellä kuitenkin siellä sydämen pohjalla on se kaipu, on Jumalan kaipu, niin kuin sanotaan. On ihan kaikki sen elämän kaipu, on pelastuksen kaipu, on rauhan ja tarkoituksen kaipu elämään. Ja sen on Jumala asettanut ihan meidän parhaaksemme, että me lähtisimme tuota taivastietä kulkemaan. Lauletaan nyt tämä herätyslaulu, Anna Ölanderin puhutteleva laulu.
38 vuotta sitten muutimme täältä Jyväskylästä Korpilahdelle. Saimme sieltä ostaa pienen maatilan. Ja myöskin sitten naapureilta ja entisiltä asukkailta kuulimme tuon maatilan historiaa. Siellä oli 3 perhettä asunut ennen meitä, vaikka se oli jo 1873 vuonna rakennettu se rakennus, päärakennus siihen maatilalle. Se oli ollut ensin metsävartijan torppa ja erään entisen talon emännän sisar oli nimeltään Liida Pälviä. Tällainen erikoinen nimi, Liida Pälviä. Erään kerran tämä Liida ajatteli, että siellä Amerikoissa olisi vähän leveämpi leipä, kun Suomessa oli kovin tunkkaista ja vaikeaa ja huonoja aikoja. Ja hän ajatteli, että hänpä muuttaa Amerikkaan. Ja hän innostui asiasta ja osti laivalipun, sai lipun laivaan ja innostui siitä, että se oli ihan uusi laiva, joka lähtee neitsyt matkalleen ja suuri, mahtava laiva ja vielä kehuttiin, että se on täysin uppoamaton. Olipa joku sanonut, että ei itse Jumalakaan voi sitä laivaa upottaa, kun siellä on niin vahvat ne varustukset siellä ja monta seinämää siellä laivan alla. Enää kerran Liida sai tietää, että laiva olikin täynnä. Hän ei mahdukaan siihen mukaan, vaikka hänellä oli lippu ostettuna. Hän ei päässytkään mukaan. Silloin hän harmistui ja hän oli surullinen siitä, että hän ei päässyt tuon mahtavaan laivaan mukaan. Mutta tuo suru ja ahdistus väistyi, kun hän kuuli, että Titanic oli uponnut. Se laiva, joka oli uppoamaton. Silloin ei Liida Pälviä enää murehtinut sitä asiaa. No myöhemmin hän muutti sitten Amerikkaan ja eli siellä. Mutta tästä kokemuksesta sitten kirjoitettiin lehdessäkin. Oli oikein kuva joskus silloin menneenä aikana. Mustavalkoinen kuva Liidasta, joka olisi halunnut astua Titanikkiin, mutta ei mahtunutkaan mukaan. Mutta joka sai sitten säilyttää henkensä. No, tiedämme, että tuolla Titanic-laivalla laulettiin laulua sua kohti Herrani. Ainakin soitettiin, orkesteri soitti sitä sillä viimeisillä hetkillä. Ajatukset kääntyivät Herran puoleen. Tuskin mikään muu hengellinen laulu on yhdellä iskulla päässyt sellaiseen maailmankuuluisuuteen kuin Sarah Adamsin kaunis laulu sua kohti Herrani. Tämä Titanic upposi vuonna 1912 matkalla Yhdysvaltoihin ja se törmäsi jäävuoreen ja vaurioitui niin, että se muutamassa tunnissa painui meren pohjaan. Siinä vaiheessa, kun se oli vaikumassa jo sinne aaltoihin, se nousi pysty asentoon, niin soittokunta piritti viimeisen virtensä, josta tuli sitten tämän laivan ja satojen hukkuvien ihmisten kuolinvirsi. Sillä hetkellä laulusta tuli kuolematon. Tämä Sarah Adams, joka tämän laulun oli tehnyt, hän syntyi Englannissa Flowerissa vuonna 1805. Hänen isänsä oli sanomalehden kustantaja ja Sarah tytär meni naimisiin siviili-insinöörin kanssa, mutta jatkoi sitten vielä naimisissa ollessaan runojen kirjoittamista. Hän kuului unitaariseen kirkkoon. Hänen terveytensä oli heikko
ja hän ei ollut kuin 43-vuotias, kun tuli hänen lähtöhetkensä taivaskotiin. Hänen elämänsä oli lyhyt, mutta hän jätti meille muun muassa tämän laulun muistoksi. Sieltä on noussut monia jaloja persoonallisuuksia ja
myöskin kuuluisia runoilijoita. Olipa John Bunyankin, joka on kirjoittanut kuuluisan kristityn vaelluksen, hänkin oli baptisti. Billy Graham oli baptisti ja Jeesus nimi, jota myötäs. Tämä laulu on lähtöisin myöskin baptistisen herätysliikkeen piiristä. Lydia Baxter on kirjoittanut tämän laulun vuonna 1809 Petersburgissa lähellä New Yorkia Yhdysvalloissa. Hän tuli jo nuorena herätykseen ja uskoon ja hän liittyi siellä kotiseudullaan baptistiseurakuntaan. Hän meni naimisiin ja hän muutti New York Cityin ja hänestä tuli sitten siellä baptistiseurakunnan jäsen. Hänen miehensä ei kyllä ollut uskossa, mutta pian sen jälkeen kun he muuttivat New Yorkiin, niin hänkin tuli herätykseen ja uskoon. Ja hänestä tuli sitten innokas toimiva jäsen tuohon seurakuntaan. Siitä alkaen Baxterien koti oli ihan sellaisia baptistien keskuspaikkoja New Yorkissa. Se oli siihen aikaan vielä aika pieni kaupunki New York 1800-luvulla. Mutta ne laulurunoilijan kärsimykset. Lydia oli sairaaloinen. Hän oli paljon vuoteessa. Hänelle tuli aina välillä kovat kivut ja kun ne tulivat, niin hän alkoi kirjoittaa hengellisiä lauluja. Se lohdutti häntä. Hän kirjoitti monta hengellistä laulua. Niitä on tänne Suomenkin kiirinyt, niin kuin tämä laulu, Jeesus nimi, ota myötäs. Tämä laulu on toisaalta Jeesus nimen ylistyslaulu. Toisaalta se on sellainen kiitoslaulu, joka kuvastaa turvallista uskoa Jeesukseen. Siinä on sellaisia monia asioita, jotka ovat taivastien kaivantien kilvoittelijoille tuttuja asioita. Tämä laulun sanoma on vanhentumaton, se on aina voimassa. Ja siksi tämä laulu on sukupolvelta toiselle siirtynyt ja pysynyt elinkelpoisena. Ja se puhuu tänä päivänä meille, ystävät. Thank you.
mukaan on tulossa sellainen aika, jolloin Jeesus Kristus hallitsee täällä maailmassa. Täällä Raamatussahan sanotaan ilmestyskirjan luvussa 20, vaikkapa jakeista 4 eteenpäin. Minä näin valtaistuimia, ja he istuivat niille, ja heille annettiin tuomiovalta, ja minä näin niiden sielut, jotka olivat teloitetut Jeesuksen todistuksen ja Jumalan sanan tähden, ja niiden, jotka eivät olleet kumartaneet petoa, eikä sen kuvaa, eivätkä ottaneet sen merkkiä otsaansa eikä käteensä. Ja he virkosivat eloon ja hallitsivat Kristuksen kanssa 1000 vuotta. Muut kuolleet eivät vironneet eloon ennen kuin ne 1000 vuotta ovat loppuun kuluneet. Tämä on ensimmäinen ylösnousemus. Ensimmäisen ylösnousemuksen jälkeen Jeesus näyttää, kuka on tämän maailman todellinen hallitsija. Kuka on maailman luonut, kuka on ihmisen luonut. Ja sitten nähdään, millä tavalla hän hallitsee tätä maailmaa. Tässä maailmassa on monenlaisia diktaattoreja, monenlaisia tyranneja, jotka ovat pyrkineet hyötymään toisten kustannuksella ja ajamaan omaa etuaan. Mutta Jeesus Kristus hallitsee täällä rakkaudella. Ja siitä seuraa ihmeellisiä asioita. Ja Jesaja kertoo jo Raamatussa, kuinka lammas ja susi käyvät laitumella vierekkäin ja pieni lapsi työntää kätensä kyykäärmeen koloon ja ei tapahdu mitään vahinkoa. Leijona ei syö lammasta ja käärme ei pistä ihmistä. Vasta 100-vuotiaana synnintekijä joutuu kiroukseen ja nuori kuolee 100-vuotiaana. Silloinkin tehdään kyllä syntiä. Se ei ole vielä taivassa. Mutta sieluvihollinen on sidottu ja se ei voi enää kiusata ihmisiä syntiin. Silloin nähdään, että se, joka syntiä tekee, se on totisesti itse vastuussa synnistään, niin kuin nytkin on. Mutta se on rauhan valtakunta, silloin ei sodita. Kun kuningas Jeesus sanoo, että ei sodita, niin silloin ei sodita. Ei kukaan valta toisen maata eikä valtiota. Kiitos Jumalalle tästä rikkaasta illasta, jossa olen saanut ollut. Täytyy sanoa, että kun valvot on olleet parhaasta päästä, pyhän hengen innoittamina ja voitteluina sanotettu aikoinaan, ja monen todistajan kautta olemme kuulleet sanomaa Kristuksesta. Ja siinä todistajien kohdalla on se tapahtunut, että vanhustas puhuu vielä kuoltuaankin. Juhana veli on täällä tulkannut näitä todistajia tänä iltana. Se on ollut kohti käyvä ja iloinen tästä kaikesta, mitä olemme kuulleet. Taivas on ollut avoinna ja uskon, että sydämet ovat olleet avoinna myöskin. Ja jos sydän on ollut avoinna, niin iloitsemme siitä, miten Herran henki on vaikuttanut keskellämme tahtomista ja tekemistä. Ja ei vielä ole käynyt täysin ilmi, mitä Herra tekee tänä iltana, niin kun lähdemme pois täällä. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että sinä lähetit pyhän hengen Jumaluuden kolmannen persoonan olemaan meidän kanssamme joka päivä elämämme loppuun asti. Herra, tämäkin päivä kuuluu siihen päivään lupausten piirissä. Alleluja. Kiitos, kiitos Jeesus. Sinun sanasi on toteutunut meidän keskellämme Jumalan rakassa. Me emme tunne näitä ystäviä, jotka täällä ovat tunnin kautta todistaneet sinusta. Mutta ovat runoilleet ihmeellisiä ajatuksia, jotka yhä henkilön kirvoituksen kautta heidän elämässään antanut. Oi Jumala, he ovat varmasti monista kansankerroksista lukeneita ja lukemattomia, sivistyneitä ja sivistymättömiä alkujaan olleet. Mutta Jumala, sinä olet heidät pelastanut ja he ovat iloinneet sinun väkevyytesi voimassa. Halleluja. Kohdattua sinun uuden elämän antajana.
Silloin ei ollut enää ihmiset rajat kysymyksessä. Herra vaan runousluonet avautuivat sinä päivänä, kun pyhähenki sai vallata ihmissydämen, olkoon ihmisen menneisyys minkälainen tahansa. Jumala, kun sinä valtaat, niin ovet avautuvat. Sana lähtee liikkeelle ja tekee sen tehtävän, mitä varten se on lähetetty. Halleluja. Kiitos, että tänäkin iltana sanasi toteutuu jälleen. Jeesus, kiitämme siitä, että evankeliumi on Jumalan voima. Halleluja. Kiitos, kiitos. Olet voimallinen antamaan väsyneelle väkeä ja voimattomalle voimaa yltä kyllin, niin kuin on kirjoitettu. Halleluja. Rakas taivaallinen Isä. Ahdistuksen ajat ovat tulossa. Ja jokainen joutuu yksinänä niitä kokemaan. Mutta Herra ei jätä ketään yksin. Kun sulatusahjot ja sulatusuuni polttaa, niin Herra, sinä istut. Sinä jää istumaan sellaisen luokse. Sinä et kulje ovi, etkä hylkää, etkä jätä ahdistuksen päivänä. Vaan kaikkein lähempänä sinä olet silloin, kun meillä on ahdistus ja kun olemme menettäneet kaiken muun toivon, niin se toivo, joka sinusta on ikuinen ylösnousemus, voiman kautta sinetöity toivo ja sen tähden älä anna vihollisen sinua pelotella, että Jumala on sinut jättänyt. Jumala istuu sinun läheisyydessäni ja sinä saat olla Jumalan sylissä ja ahdistuksen päivät ovat niitä, jotka vievät sinut Jeesuksen tunteisesta kaikkien syrjimmälle ja sitovat sinut taivaallisiin. Älä pelkää ahdistusta. Älä lähde pois kiirehtien ahdistuksen alta, vaan jää Jumalan käsin. Kun Jumala sallii ahdistuksen, hän on valmistanut jo pääsyn. Ole turvallisella mielellä. Ja anna ahdistuksen tehdä sen osan sinun hengellisessä elämässäsi, joka kuuluu, sillä tässä maailmassa meillä on ahdistus. Ja sinä olet ottanut ahdistuksen työvälineeksi ja käyttökaluksi, jonka kautta sinä viet meitä syvemmälle Jeesuksen tunteeseen. Ja pian Herra saapuu omansa noutamaan. Ja niin kuin olemme tänään kuulleet, ahdistuksen aika on ohi ja rauhan valtakunta tulee ja vihollisen vallat ja voimat ovat sidottu. Ole uskollinen kuolemaan asti. Älä pelkää kuolemaan vaaraa ja vankiluiden vaaraa, sillä kuolema ei voi meitä erottaa sinusta, vaan se on ohi ikuisuuden puolelle. Se on palvelijaksi tehty Jeesuksen ylösnousemuksen kautta. Kuolema on sinun palvelijasi. Älä siis pelkää, jos joudut vainotuksi Jeesuksen sitä nähden. Jeesus on sinun turvasi. Amen.